Me tehtäis tässä tällainen maalivahti ja aloitetaan! Mailla voisi olla Reebokki. Laitetaan se punaiseksi. Ei kun mustaksi. Ei kun punaiseksi. Tää ihan jees. Sitten kypärä. Mikä toi on? Jees, oikeus on jees. Mitä ohjaa? Ei kun ei. Ajatellen siinä. Näyttääks rumalla? Ei. Ja tää on siis tosiaan NHL 13. Mä en oo vielä ostanut NHL 15. Tuun tekemään siitäkin sitten joskus videoa varmaan, jos ostan sen. Kiitos tähän punainen. Näyttää ihan hyvältä paket. Mikä? Ei. No. Mirkki pitää kyllä laittaa. Mistä on Reebokki. Baueri. Onko se Reebokki? Mä en oo varma. Ihan sama vaikka ei ookaan. Noin. Baueri. Toi. Näyttääks tää jää? Ei näyttää. Sitten patjat. Tässä on Reebok. Nyt voidaan ottaa Reebokin. Ei musta. Punaisesta. Hieno. Sitten, mikäs nimi tää voisi olla? Kirjoitetaan vaikka Jonnes. Mikä sukunimi voisi olla? Voidaan laittaa vaikka toi selostusnimi Katri Karttinen. Mä otan Karttinen. Näin. Tää tästä Katri Helena. Sitten Jonne pois ja Katri Helena. Aha, sama. Joo, tehdään tästä tällainen miniskidi. Noin. Joo, ihan sama. Nainen. Joo. Tää muualla. Tuon neiteri. Hyi. Noin, on ihan hieno. Hyi! Toi näyttää hirveältä. Ei edes tekisi mieli tehdä tuonne sama. Hyi! Ei matala kuin korkea. Laitetaan nää kaikki. Joskaan me tehtiin, tai mä tein tästä ruskaa. Joku neekeri. En tiedä.
testataan jää. Hyi, minkä näköinen pieni. Katri Helena on... Oho, sinne meni. Oho. Hae se kiekko. Mä menen sit hakemaan sen, jos ei kerran hae. Oho, sinne meni. No joo. Näyttää vielä näin, että Helena torjuu. Kato, räpyläkäsi hoitaa. Oho, sinne meni. Lähdetään vastaan. Ha! Juu, kiekko. Ei! Kirhana. Ei se tehnyt maali, herra jestä. Tofta paikka. Ja vaikka 3 vetoa, niin sit voitais ruveta lopettelemaan. Ja niin alkaa NYT nyt. No niin, sinne meni 1 veto hupsis. Ei, tää. Tai mitä sit viimeinen veto. Katsokaa, katsojat. Meneekö se maali vai ei? Se meni. Niin, ja me nähdään seuraavassa videossa. Eli siis moro!